Tervepä terve kaikki rakkaat katsojat, täällä on Rasse. Ja tänään mä pelaan vähän Osua. Niin, nyt mä pelaan Osu. Ei, mua ihan yksi tosi tärkeä biisi, mitä mä haluan tänään pelata. No niin. Ekaks vedetään vaikka tämä näin. Koska tänäänhän on kansainvälinen kannabiksen polttopäivä 4.20. Joten joo. Katsotaanpa. Mä haluan pelata tämän näin. Ei, se meni paskasti. Tietenkin mun ensimmäinen tavoite on saada tästä hyvää tulos, joten niin. En kiinnosta. Ei. Ei, ja se oli kyllä kivaa. Se ehkä mä menetin vähän PPtä, menetinkö PPtä? En menettänyt PPtä, no niin. Ne kuvaatti mua joku hyvä PP. Mutta asiasta toiseen nyt me puhutaan yhtä toista moppista. Mä tykkään tosi paljon. Ja se on Thomas the Wit Engine. No niin, mä puhun näitä vaan koska tänäänhän on se päivä. Vähän aikaa kerroin. Jos te tehdään jotain näistä mun setupeista, niin itse mä otan ne joka tapauksessa tonne descriptioniin, koska ei, miksei. Noniin, tästä mä menin PP-tuntiin. Okei, noniin. En mene. Sillä sitten että ei tässä mitään muuta kuin hyvää kasvavasta päivää ja niin. Se oli Rasse ja huomioon.